No niin, mä en kuvannut videoa, kun avasin vessypullon ja kävin syömässä vähänkin kalkkunaa tossa. Ja mun täytyy etsiä joku kirje. En pahoittanut siitä, kun mä en lukenut mitään kirjettä. Mun pitää katsoa, missä on joku kirje. Nyt kun tässä on niin paljon tätä sotkua, tässä lattialla. Mä en tiedä, missä mitä kirjettäkin menee. Pahoittanut siitä, kun sotkua tässä on niin pahasti. Tätä sotkua täällä on niin pahasti, että mä en tiedä, mistä mä etin jonkun kirjeen sitten, kun mä unohdin mukaan. Unohdin lukasta kirjeen. Niin pitäisi etsiä joku kirje jostakin, mutta kun en mä nyt löydä. Ahaa! Hetkinen, onko se tämä? Se ei ole tämä. Täytyy nyt etsiä joku, jostakin joku. Aini tää oli toi, pitää ottaa pois. Mistä mä etin jonkun kirje? Hitto, kun tässä on niin paljon tavaraa lattia, että mä en löydä mitään kirjettä. Pahoitteluni siitä, mä yritän etsiä sen. Joku kirje oli jossakin, mutta kun mä en tiedä missä on jotain kirjettä. Mä oon kyllä yrittänyt lukea kaikki kirjeet, jos tulee vastaan, kaikki kirjeet mitä tulee. Lukasiks mä tän? Tämä on lukassu. Tämä on lukassu. Mä yritän lukasta kaikki kirjeet kyllä, mutta kun mä en voi sille mitään, kun tässä on niin paljon tavaraa, että voi luikahtaa ohi. Voi kyllä luikahtaa ohi noi kirjeet nyt, mutta pahoitteluni siitä, mä yritän katsoa, mistä mä jonkun kirjeen nyt luikautan. Sitten mä luen sen heti, jos mä löydän, niin luetaan se sitten myöhemmin, jos mä löydän sen tässä vaiheessa. Kun tässä on niin paljon tätä tavaraa nyt, niin että tästä ei tiedä yhtään, missä on mitäkin. Kun tuli viestiä, että et ole lukassut yhtä kirjettä videolla, mutta kun mä yritän katsoa, missä se on, joku kirje olisi jossakin. Joku kirje olisi avaamatta, mutta kun mä en löydä. Mä en vaan kertakaan löydä. Pahoitteluni siitä. Nyt täällä olisi tämmöinen kirje. Mä avaan tämmöisen kirjeen tässä. Oho! Joku lähtee käsistä tää homma. Merry Christmas, tuli tämmönen Merry Christmas -kortti tuli täältä. Saija pitää lukea videolla terveiset täältä Aasiasta, Thaimaan Pattajalta. Täällä on lämmin ja mukava, hyvää joulunodotusta sinne Lempäälään. Voitko lähettää terveiset Rosanalle, Soljelle, Lindelle ja Sepelle ja Marjalle. Olet paras tubetta, jatka saman mallin. Kiitos, tässä oli kortti, mutta mä en aukassu sitä vielä. Mä en ollut varma, että mikä tässä oli, mutta nyt se on täällä rekisteröity tää ja lähti terveiset. Nyt on jouluaatto, mutta jouluaattoilta, niin tulihan ne terveiset nyt uikautettu. Nyt pitää katsoa lisää, että missä on semmonen joku kirje. Mun täytyy löytää. Mä yritän sitten lukea, jos mä löydän, niin mä luen sen sitten myöhemmin, kun mä löydän. Mutta tähän hätään mä en sitä nyt löydä millään. Sitten lähdetään seuraavan niin paketin aukaisun pariin. Oli taas tämmönen iso paketti. Otetaan sitä tänne iso paketti, luikautetaan tämmönen. Tässä isossa paketissa on, tässä on tämmönen paketti sitten. Lue video, joo. Täällä on Mona Lisa -postikortti. Pitää ja näyttää video. Hei Niilo, tässä sulle jo kavuotinen lahja. Korista
varmaan huomattavasti, että siinä on Lemmy Kilmert vaimo lahjana, Lemmy Boots lahjana. Voisit kokeilla videolla, ettei varpaan kynnet ota kiinni Bootsin kärkeen. Lisäksi kahvia, että puhki naarat. Oikein hyvää ja lumen. Mitähän täältä on? Katsotaan. Joulupukki, joku naamari. Kato, se on joulupukki naamari tai jotain. Mitä juman kautta, täällä on kahvipaketti. Täällä on kahvi, joulunen kahvipaketti, kiitos siitä. Sitten täällä on tämmöset. Äijämäisyyttä on. On äijämäisyyttä. Täytyy testata näitä sitten jossakin vaiheessa. Näitä pitää testata jossakin vaiheessa näitä puutseja sitten paremmin. Mikä näiden koko on? Mikähän näiden koko on? Kun ei yhtään tiedä. Tiedä sitten. Ainakin hyvin mahtuu jalkaan. Jalassa on. Tädädädäu. Siellä oli jalassa kävi. Mut kattoo sitten paremmin näitä puutseja sitten paremmin. Mutta jatketaan näitä. Hieno käyttäjä kattoo. Kiitoksia. Kiitos lahjoittaneelle. Kiitos niistä lahjoittaneille nytten. Noin. Joo. Lähdetään sitten lisää aukomaan. Näitä video, ei kun paketteja. Katsotaan sit lisää pakettia. Mitäs mä sitten avaan? Mitäs sitten avataan videolla? Otetaan tämmöset paketit kans tästä. Sitten tällaiset paketit kans tähän lattian kohtaan. Otetaan tämmönen paketti ensiksi. Näin. Kyllä tässä on avattukin pakettia. Kyllä tässä on avattukin pakettia tänään. Että siihen malliin. Noin. Nyt mä hyppään tosta vähän hissykättä. Noin. Noin, lähdetään saukomaan. Noin avataan.
Tähän tuli vaan tämmönen kansio. Saaja pitää lukea videolla. Mikä kuva? Maailman vahvin kahvi nousee korvista niin, että morgoonit soi. On nyt. Tommonen kuvake on tehty siitä meikäläiselle. Meikäläisestä on tehty sellainen kuvake. Sitten täällä on joku teatalon teksti. Saa lukea. Saa ja näyttää video Henin, kiitos videoista, niitä on mukava katsella. Saat yhdellä video, sanoit yhdellä vielä, että kunnollista väkevää kahvia ei meinaa saada mistään. Tässä sulle maailman vahvin kahvi. Toivottavasti tämä kahvi korvaa asian. Hyviä tupetushetkiä. Kiitos. Toivo fanisi. Mitäs tulisi, mitä täältä sitten tulee? Tai vahvaa kahvia. Vuori, oho! No niin, nyt on sitten, että lähtee. Dead Wish Coffee. World Rise of Coffee Dark Roast. USA. Voi morjes. Nyt kun tätä vetää naamari, niin kyllä lähtee. Täällä on not boring. The World's Stone Coffee. Dark Roast. Bolt. Faror. Rebel. Mitä tekstiä. Boring, täällä on varoitustekstit ja pääkallot ja kaikki, juman kautta. Nyt kyllä voi olla semmonen kahvi, että sukat lähtee jalasta ja tukka nousee pystyyn. Voi morjes. Nyt voi olla sellaista, semmonen, että tää lähtee, juman kautta. Voi pojat. Nyt voi olla semmoista kahvia, että voi morjens, oikein pääkallon kuvat ja kaikki ihan varoitus ja varoitusteksti täällä. Niin kuin täällä on vielä varoitusteksti laitettu tänne varovasti. Maistellaan, että lähteekö tästä oikein vitsi taju. Kun nää lähtee. Kiitos lahjoittaneelle ehdottomasti. Iso kiitos. Voi morjens. Nyt voi olla semmonen tajunnan räjäyttäjä, että kyllä tällä kyllä potkaisee, kyllä voi tulla semmonen, että tää lähtee, voi poja, kun tota kahvia kun maistelee, niin voi morjens. Noin. Sitten mennään tällaiseen pikkupussukkaan. Mitäs tänne on luikautettu? Ahaa! Tänne on luikautettu! Hyvää joulua, onnellista uutta vuotta! Joulun massiarpa, kahden jouluarpa, massiarpa ja sitten 5 euron tämmönen kasinoarpa, toivottavasti tulis voitot kotiin näistä. Toivottavasti tulis toi päävoitto. Toivottavasti tästä tulis toi päävoitto. Päävoitto tai jokulainen voitto tai toi päävoitto kyllä kiinnostas. Tästäkin kiinnostas ottaa toi 100 000 ja tässä toi 250 000, kun tipahtas tästä, niin olisin kyllä sukat pyöris jalassa, jos tästä tipahtas sellaiset summat. Mutta en mä tiedä, tuleeks tästä edes. No jos näistä sais nää voitot pois, eli 7 euroa kun näistä sais. Tai vähän enemmänkin. Toivottavasti jotain saisi. Joo, semmoset. Kiitos. Ne tuli.
Sitten tuli... Sitten on hienosti pakatoitu tämmönen joulupaketti. Tässä on joulu... Tässä on mukavasti, kun tässä on joulutonttu. Tai joulupukki tai joku kissan kanssa kuljettaa tuossa lahjoja kuljettaa kissan kanssa. Niin lähdetään katsoa, mitä tää on syönyt. Minkälainen tää on sitten. Nyt on ollut hyvät lahjat taas tänä vuonna. Kiitos isosti lahjoittaneille. Tai kiitos vaan tontuille paketeista. Tontuille paketeista. Tai joulupukkihan nämä on tuonut, niin kiitos vaan sille joulupukille paketeista nyt vaan kovasti. Kiitos paketista. Nyt katsotaan, mitä täältä tulee. Kiitos. Mitäköhän täältä tulee? Nyt meikäläistä jänskättää. Jänskättää vähän sen. Mikä täältä tulee? Oho. Kronkbonks Gold. Aha. Taas tämmöinen. Tää laitetaan tohon sänkyyn tämä. Ja tää on hyvä tossa ton petauspatjan päälle pistetään tämmönen. Tää tulee ton petauspatjan päälle. Petauspatjan päälle tulee ensiksi tämä ja sitten tulee lakana. Sitten tulee lakana sen päälle. Yes, tulee tarpeeseen tämmönen. Tulee tosi tarpeeseen. Tulee isosti tarpeeseen. Iso läpistä siitä. Tää on hieno joulukortti, tää on joulupaperi hieno, mä säästän tän joulupaperin, mutta tää on niin upea joulupaperi. Täytyy taittaa varmasti tää joulupaperi, niin tää säästetään. Noin, se on semmoista hyvä joulupaperi. Mikäs tämmönen täällä on? Tää on paketoitu tämmöseen joulupaperiin. Hieno joulupaperi on tämä. Tää on hieno tämä. Pitäis kattoo, mitä täällä on. Hittoin, mitähän täällä voisi olla? Tää on jotain, joku neljännäinen paketti. Tää paperin voi nyt pistää vähän. Tääkin on hieno paperi, tää on hieno. Mutta tää nyt saa mennä, tää paperi tästä saa mennä tota. Pois. Joo, tän voi tästä repästä roskiin, tän paperin. Mikäköhän täältä tulee? Mikäs tää on? Monard. Bendo. Ben. Noi, pennoit. Kofe, mikä kahvi? Grange. Tämmönen, mikä kahvimylly tää on. Manuaalinen kahvimylly, helppo. Porrastettu jauhatus. Keraaminen koneisto. Tilavuus 70 grammaa papuja. Manuaalinen porrastettu kahvimylly. Kattokaa nyt. Siinä on numero 8. Tämmönen sieltä napsahti tulemaan. Ai. Kyllä nyt kun tällä porrastelee kahvit, kattokaa nyt. Mä saan 8 asti. Mä saan porrastaa papujen jauhatuksen. Mä saan porrastaa 8 asti. 1-8, kun mä jauhan kahvia. Mä jauhan kahvia. Mä voin jauhaa 1-8 asti tällä. Kattokaa nyt, 1-8 asti mä jauhan noi pavut tällä. Hitto. Ai että. Joo, lähdetään sitten tätä lähdetään jossain vaiheessa testaamaan. Tätä näin porrastetulla kahvimyllynä lähdetään porrastelemaan kahvia. Juman kautta, kun tällä tehdään kahvia ja sukat pyörii jalassa, kun tällä porrastellaan kahvia. Juman kautta. Oi. Tämmönen sieltä pärähti nyt tänne sitten. Oikein jauhetaan tällä sitten. Morjes!
Ai että. Ja tossa on toi yksi läpyskä. Yksi läpyskari tässä. Missähän niitten läpyskien se pakettipussi on? Onko se toi? Ei se toi oo. Onko se tää? Ei se toi tää. Mikäs se nyt on se näitten läpyskien pakettipussi tuolla? Oi, pitää laittaa ne pois, kun on tommosia ihmetahmasuuksia. Niissä on joku sellainen tahmapinta. Mä en täytyy ottaa käsidesi käyttöön heti. Siis mä hörppään tästä vielä kahvia. Hörppään tästä vielä, en kahvia, mutta hörppään tota vi-vi-vi-vi-vi-syö-vi-syö. Ai ketä huomenta vaan. Vähän niinku lainatakseen Jope Ruodansuuta, sekin ottaa vissyä. Ja vielä juo lasipullosta. Sekin hörpiskelee vissyä. Mitäs sitten? Siinä oli se paketti. Kohta loppuu paketit, mutta vielä on pakettia jäljellä jonkun verran. Vielä tässä on muutamat paketit. Tässä on vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pakettia, ainakin 8 pakettia vielä. Vielä 8 pakettia, niin sitten loppu paketit tältä joululta. Nyt lähdetään tämmösen valkoisen paketin perään. Kyllä on pakettia kerrakseen ja sotku on sen mukainen sitten. Maan kautta sotku on sen mukainen, että kyllä pitää siivota tää sotku, ennen kuin tässä voi mitään touhua edes. Kyllä sotku pitää siivoa, ennen kuin tässä voi mitään touhua. Tai edes katsoa, mä en vois katsoa telkkariakaan kunnolla, kun tää sotku on niin kauhea. Tää on ihan hirveä tää sotku. Joulukortti. Hyvää jouluannosta uutta vuotta 2024. Kiitos siitä. Tällainen paketti avataan tästä. Oi, nyt on hyvät sukat. Ai, kattokaa. Mitkä sukat. Hitto, pukki vetää skuutilla. Pukki menee skuutilla niin, että lähtee. Onks toi meikäläinen, kun pukki vetää skuutilla? Vähän niinku meikäläinen konsanaa. Ai että. Mikäs tää on sitten? Pirun väkevät pohjalaiset. Oi että, pirun väkevät pohjalaiset. Pippuri salmiakki. Oi morjes. Kiitos. Kiitos siitä. Noin ja sitten sitten vielä lähdetään tämmösen pahviluotan pariin. Mitäs tämmönen pahviloota on syönyt? Kyllä tässä taas avattiin taas tänä joulunakin semmoset lahjapaketit, että voi porjees, kun täällä availlaan pakettia. Ei voi muuta sanoa, kyllä on niin 5/5 taas on, kun avattiin pakettia sitten. Hei Niilo, kiitos vuodesta 2020, kun tässä on muutama lahja vuodelle 2024 ja toivottavasti ne ovat mieluisia. Tietenkin on. Mitäs sieltä tuleekaan? Oi vitsi, tuli pipo.
Mikkeli Ranger. Juman kautta. Juman kautta. Mikkels. Ai juman kautta, tänne hieno pipo. Tää on huikea, hieno pipo tuli nyt. Siinä on hieno pipo. Sitten täällä on 6/10. Varmaan huikee soosikastike. Mutta loppuu kohta akku tästä kamerasta. Pitää varmasti mennä nopeasti. Sitten täällä on vielä kenkien tämmöset. Ja sitten täällä on vielä... tämmönen. Kiitos lahjoittaneelle siitä. Nyt vähän kiristetään tahtia. Tahtia, kun akku loppuu ihan justiin, niin kiristetään tahtia tässä kuvauksessa. Ei tarvitsisi... Akku rupesi jo piiputtaa punaisella, mutta toivottavasti se ei kohta lopu, niin kiristetään tahtia. Niin tahtia. Great Anatomiaa. Tämmönen tuli Great Anatomiaa. Kiristellään nopeasti tahtia tässä. Oho! Mirror Village. Mikä tää tämmönen on? Mikä tää peli tämmönen on? Ei oo. Tämmöstä peliä mä en oo nähnytkään. Kiitos pelistä tämmönen. Mirror Wings. Kiitos. Siinä on huikee se. Sitten tämmönen isompi paketti. Vielä äkkiä huikautetaan nopeesti. Ennen kuin akku loppuu. Oho, Great Anatomias. Season 3. Että tää on viides vai monesta tää oli toi seasoni. Joo, sitten lisää nopeasti. Mikä tää tämmönen on? PS4:lle Destiny PS4:lle sitten. Mitä hittoa? Fallout 4. Hienoja pelejä tulee nyt. Nyt tulee kovia pelejä ja viimeistä pakettia viedään ja se on sitten mun mielestä ihan viimeinen paketti tänne joululle. Katsellaan sitten. Viimeisenä, mutta ei vähäisenä, niin tuli paketti tämmösiä paketti akuankkoja. Iso paketti akuankkoja tuli tänne sitten. Täällä on runsaasti akuankkoja, niin tässä on runsaasti akuankkoja. Tämmöiset oli paketit. Tällaiset paketit oli vielä jouluaattona. Lähdetään vielä ihan viimeisen paketin perään. Tää on ihan viimeisin tämä näin sitten. Siivotaan sotkut kohta pois ja voidaan jotain katsoa vielä tänään tuossa. Ihan viimeistä viedään sitten. Okei. Täältä luikahtu tämmöstä. Kuudio! Hyvää iltaa kaikille! Ja vähän myöhäisempää, semmoista tuli vaan tähän loppuun, vähän sanoa loppuun tähän, kun mulla kävi nyt niin, että laitoin sen kameran tonne, vaikka mun ei pitänyt sitä laittaa tänne kassiin. Mun ei pitänyt tätä kameraa laittaa tuonne kassiin ja tässä kävi niin, että mulla pamahti tää.
kamera nyt huutaa tätä muistikorttia, tää kamera, niin mulla pamahti tää kamera. Tää onneksi nyt kestää vielä jonkun verran tää Panasonicki. Onneksi tää kestää, kun tää Panasonicki oli meikäläisellä. Tämä kamera oli tässä kolmijalassa kiinni. Se oli tässä kolmijalassa kiinni. Ja tää kolmijalka kaatui tähän lattialle. Sillä, että tää kamera on kiinni tuossa kolmijalassa. Hitto, kun tää on hankala yhdellä kädellä näyttää tää hommani. Se oli näin. Ja mä kuvasin tällä näin. Kun se on tässä kamerassa näin. Näin se oli tässä kolmijalassa kiinni tälläin. Tässä näin. Ja sit se tästä putos suoraan, niinku suoraan tää edellä näin. Näin se putos maahan. Kolmijalka niiaa tästä näin. Se lähti tälläin putomaan. Onneksi tää ei mennyt. Onneksi tää ei vääntynyt tää näyttö tästä. Tämä näyttö, kosketusnäyttö ei vääntynyt tästä onneksi, kun se tippui suoraan. Tää näyttö edellä näin. Näin se tippui maahan suoraan. Pamahti tuohon parkettiin, että pamaus käy parkettiin. Ja multa loppui akku justiin tästä kamerasta. Ihan hetki sitten loppui kamerasta akku. Tästä loppui akku, niin mä laitan tän äkkiä lataukseen. Sori nyt vaan tässä. Meillä on tässä kyykkimään tänne näin, niin lahjat me saatiin jonkun verran avattua kaikki. Viimeisestä paketista tuli tämmönen suklaa, tuli viimeisestä paketista. Kiitos, kaikki paketit saatiin avattua ja videot laitetaan tulemaan, niin tämmöstä. Siinä oli neljän videoavauksen verran tulee joulupakettien aukaisua tulee neljän videon verran ja Mä rupeen siivoon sotku pois, kun on sotkua niin, että lähtee. Ja kyllä mulla hetken menee, kun mä siivoon ton semmoseksi katselukuntoon. Sitten mä ajattelin, että jos mä luikauttaisin katseluun ton elokuvan tuo Yle Areenassakin, mutta se voisi TV-tä luikauttaa ton viimeiset siemenperunat. Voisi laittaa luikauksen katseluun, mutta joo, ei meikäläisellä mitään muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunne, niin näin avattiin joulupaketit tänä vuonna 2023. Hyvää joulun yötä kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee, niin